Kyse on siis down-miksauksesta. Aika monta kertaa lähes poikkeuksetta tietysti tarvitaan 5.1 tai mistä vaan leveämmästä kanavamatskusta stereoversio telkkariin ja nettiin sun muualle. Tapojahan on tietysti monia tehdä se asia sitten, että ajattelin nyt, että leikitään, että mulla ei ole juuri mitään prosessointimahdollisuuksia, eli tehdään tämä käsin mahdollisimman vähillä plugareilla ja katsotaan, mitä siitä tulee. Mulla on tässä yhden leffan trailerin 6 raita, eli 5.1 miksaus. Hommahan lähti sitten siitä liikkeelle, että splitataan tämä nyt ihan ekaksi tämä tavara, eli tuolta tämmöinen kuin split into mono. Me saadaan siis alkuperäinen kama ja sitten 6 erillistä raitaa. Tehdään vaikka auksi, annetaan sille nimeksi summa ja reititetään noin kaikki kanavat tonne. Pannerithan on sillä säilynyt, että vasen kanava menee vasemmalle ja sentteri jää keskelle ja raitti menee raittiin ja surrounditkin menee sitten niinku periaatteessa ihan oikein ja itse asiassa LFEkin. Eli tämähän on silleen hyvinkin nopeasti ja kätevästi periaatteessa tehty ihan oikein. Tuossa on vaan pari pientä sudenkuoppaa. Ensinnäkin nuo tasot tietenkin. Eli sentteri ja speksin mukaan pudotetaan 3 desibeliä. Surroundit ja LFEhän on sitten ihan makuasia, että miten niiden kanssa halutaan toimia. Yleinen tai yleisin varmaan tapa on pudottaa näitä 6 dB:tä ja näillä mä tarkoitan siis surround-kanavia tosta. LFE on sitten niinku vähän semmoinen kiistakapula, että monasti se halutaan panna muteen eli mykistää, mutta mä en ole sen koulukunnan edustajia, eli mun mielestä tuntuu hoopolta, varsinkin nyt esimerkiksi kun tätä katsoo, tätä hommaa, täällä on aika paljon LFS-kamaa. Vetästään sitä vaan jonnin verran alas. Mä oon suosinut 9 dB:tä. Kivan näköinen numero, ei siihen mitään muuta syytä ole. Tietysti kannattaa vähän kuunnellakin sitten, sehän on matalaa. Että se ei nyt juurikaan stereoista, normistereoista edes kuulu, mutta ehkä se jotain kivaa pientä huminaa tekee sinne. No nythän meillä sitten soi tää kama jo ihan niin kuin pitääkin. Mutta vielä sitten yksi juttu. Tehdään tänne EQt. Jätetään left right rauhaan, mutta laitetaan tonne sentteriin EQ. Ja tehdään sinne tuommoinen bassoleikkuri-tyyppinen alahylly, joka lähtee 270 tuntuu olleen aika kiva taajuus, mistä voidaan lähteä alaspäin ja sitten tyyliin 3 dB:tä vedetään sitä alaspäin. Se nyt on sitten, että onko se just 3 deppaa vai onko se jotain vähän vähemmän tai vähän enemmän. Sekin tietysti vähän riippuu, että mitä tuolla sentterissä on. Tämä pikkasen keventää puhe- ja keskikanava-asiaa, kun se summataan tuonne stereoksi. Ja sitten tietysti oikeasti, jos nyt niin kuin oikeasti halutaan asiaa silleen pyöritellä, niin sitten näissä surroundeissa pitäisi olla omat leikkurit, millä leikataan bassotaajuuksia pois. Ja LF:ssä sitten leikkuri, joka leikkaa sitten taas noita yläkertoja pois. Niin tehdään sellaiset. Tuosta mä kopsaan nyt noin. Näin. Ja sitten tuossa on toi left surroundi. Niin 150 maisema on ihan hyvä ja sehän voidaan kopsaa tietysti sitten tonne suoraan. Kyllä mä haluun. Tarkistetaan, joo, osu. Ja sitten toisinpäin LFE, sehän on 120, on se niinku semmoinen normileikkaustaajuus. Tai 100 tai 80, mutta otetaan tuolta ylhäältä. Täällä on nyt 12 dB per oktavi, joka on varmaan ihan okei. No sitten vielä, jotta saadaan tuo dynamiikka jotenkin hallintaan, varsinkin jos toimitetaan tätä sitten
telkkari tai nettiin, niin kuin yleensä tietenkin noita stereoita toimitellaan, niin mä en ainakaan kovin usein käytä kompressoria tässä vaiheessa enää ollenkaan, että mä luotan siihen, että se dynamiikka sinällään on sellainen kuin halutaan, niin kuin miksatessa tietysti pyritään tekemään, mutta joku limitterihän sinne nyt olisi hyvä asentaa kuitenkin. Otetaan toi Normein työkalu siihen hommaan, eli tämä Pro-limitteri. Ja mä oon yleensä tehnyt sillä lailla, että mä otan 5 kiinni ja päästän -2. Sitten tietysti äänitetään tai bounceataan ja katsotaan taso. Jos sitä sitten toimitetaan nettiin tai telkkariin, niin sitten tietenkin speksin mukaan tasot, eli R128 -23 lufsia ja sitten, no jos nyt YouTubesta puhutaan, mihin tämäkin tulee, niin -14 lufsia on nyt sitten niin kuin ollut hyvä. Tälleen.